Tässä jotain tunteita. Sulla on hyvä, sulla on hyvä, mulla on... Mikä hyvä niin on? Sulla on hyvä, mulla on hyvä. Hyvä mikä? Niin hyvä mikä? Sulla on hyvä, mulla on hyvä. Kun on lepari oikeesti. Onko miehen vaimaa, kato metsään. Odottelet mua. Oi napsan haara, jos sä saisit naara, oisit mulle suurin apinomies. Roimaa, onko miehen voima? Metsään apinomies. Eihän mä ollut Et anna koskaan ylitse. nälkäbiisi. Mä menin. Metsään apinamies.